Nurkkilevyltä. Ootteko kuullut Pirun nyrkkilevyä? Mites, onko ollut lupa nussia ja ootte kuunnellut ussia? Joo. Ussia, niin on ussia. Oliko siellä se niuvaki välissä? Kuinka moni tietää sian tai jonkun muun hyvän? Ei niitä käsiä tarvitse nostaa aina ylös. Kyllä pitää, kun muuten nousee munaa vaan. Pistettäisikö joku harvinaisempi pala? Kyllä kannattaisi ehkä tässä vaiheessa valikoida vanhasta muistoista. Pieni palikka. Tätä on muuten... Tule Jessi tänne! Kaikki muut kotukset siellä Jesse Frey. Saako apua Jessillä?